10 minuutin päästä lämpö ja todella hyvät fiilikset. Tää glitteri ei oikein näy mun päässä, kun mä olin jo puolella. Niin mullakin. Näyttäkää joku lettis. Joku lettis kaikki käy. Kaikki käy. Onks aika virossa? Ei se onne. Oho, on se vähän. Mä tunnen itse tosi professional. Kato tää bitch. Ja kolme hyppyspurtit! Kaustelua! Se hengittää! Vaikstaa mua? Ei. Nyt kovaa. Kovaa. Yay guys! Menoo. Sori! I am orange. Okay. Meidän vlogi on tässä! Meillä on tänään kisapäivä! Moi! Ah, mä menen takas.
Acro. Hyvät, mulla on tosi paljon energiaa. Hyvä päivä tulee. Joo. Jos mä en mene, mä en huuta tarpeeksi kovaa. Yhteiskyydeillä Myyrmäkeen syömään ja sitten me siirrytään kisapaikalle. Joka miettii, missä mä kisataan. Nyt tultiin Wandasiin syömään. Yeah!
juttu menee! Ruotsille kolmannelle sijalle Fonke Team White Hawk.